Se, mistä mä oon ehkä vähän huolissani nyky-Suomessa, on semmoinen niin kuin kahtiajako ja valtava vastakkainasettelu. Mm, mutta kaikki lähti oikeastaan liikkeelle siitä, että globalisaatio ja se vapaa maailma lupasi liikaa. Tervetuloa Alex Talkiin. Tänään meillä on ilo ja kunnia saada vieraaksemme Jutta Urpilainen, komissaari, presidenttiehdokas, mutta erityisesti minun hyvä ystävä ja kollega. Tervetuloa Jutta. Kiitos ja kiitos kutsusta. Kiva, kiva kun tulit. Jutta, kerro muutamalla sanalla itsestäsi. Kyllähän me kaikki jo tiedetään, mutta silti. No, mä olen siis tällä hetkellä Euroopan kansainvälisistä kumppanuksista vastaava komissaari. Tosin nyt siinä palkattomalla vaalivapaalla. Mulla on 2 lasta, 7- ja 9-vuotiaat aktiiviset koululaiset ja aviomies ja olen intohimoinen musiikin harrastaja. En niin intohimoinen urheilija kuin sä, mutta tykkään myöskin urheilusta hyvin monipuolisesti ja pohjalainen. Kokkolasta. Kyllä, se on iso osa mun identiteettiä myös tuolla Euroopassa, että mun juuret on Kokkolassa ja koti siellä edelleen. Joo, kiva. Ja mehän Jutan kanssa tunnetaan varmaan 30 vuotta suunnilleen. Niin, me oltiin siinä kuuluisassa Kataisen hallituksessa. Siinäkin oltiin kimmassa, kollegoita ja toki sitä ennenkin tunnettiin, mutta se varmaan niin kuin toi meidät vielä lähemmin yhteen, kun elettiin aika haastavaa aikaa ja silloin kollegoina työskenneltiin. Ja sitten meillä on monenlaisia yhteneväisyyksiä. Niin, pieniä kohtaloita. Mutta tässä me ollaan. Miltä tuntuu tulla tuolta Euroopan kentiltä? Mä oon seurannut sun komissaariuraa. Musta se on mennyt tosi hienosti. Mä oon ylpeä siitä, mitä oot tehnyt. Miltä tuntuu tulla nyt pressavaaleihin tänne kotimaan tantereille? Hienolta. Siis mä oon tykännyt tosi paljon. Mä muistan, kun me puhuttiin molemmat tästä, kun mietittiin, että lähdetäänkö tähän kisaan mukaan. Ja mä oon iloinen, että mä lähdin, koska niin kuin kampanjatunnelma on myönteinen, ihmisiä on paljon liikenteessä. Ja sitten mä koen, että näissä vaaleissa on niin kuin tärkeä puhua arvoista, jotka mulle on syy, miksi mä oon lähtenyt aikoinaan politiikkaan. Mutta sitten totta kai myöskin ulkopolitiikasta, joka on tavallaan mun leipälaji siellä EU:ssa. Ja sen takia niin mä ajattelen, että tämä on ehkä tietyllä lailla sellainen etuoikeus, että sä pääset niin kuin tekemään syvän luotauksen Suomen kansaan, tapaamaan valtavan määrä ihmisiä eri puolilla Suomea ja pääsee niin kuin ihmisten pulssille kuulemaan, mitä ihmiset ajattelee ja puhumaan niin kuin itselle tärkeistä asioista. Että onhan tämä niin kuin hieno kokemus. Joo, mä voin paljastaa, että itse asiassa mä konsultoin Juttaa siitä, että kannattaako lähteä ehdolle vai ei. Tai me puhuttiin vähän molemmin puolin, että miltä tuntuisi. Mutta moni teistä ei tiedä, mutta siis Juttahan on siis vastuussa kansainvälisistä kumppanuuksista. Kyllä. Euroopan komissiossa, siis Euroopan unionissa. Ja moni ei ymmärrä sitä, että sä oot niin sanotusti iso stara muissa maissa. Mä en usko, että jos ottaa kaikki Suomen ministerit ja presidentit viime vuosien aikana, ne ei ole tavanneet yhtään montaa globaalin etelän valtion päämiestä kuin mitä sä oot tavannut viimeisten vuosien aikana, siksi että edustat Euroopan unionia. Kyllä, joo. Et EU on tosi iso globaali toimija. Et me ollaan esimerkiksi Afrikassa kuitenkin edelleen suurin kauppakumppani, suurin investoija, suurin kehitysavunantaja. Ja et se, että jos eurooppalainen komissaari sanoo jotain, varsinkin jos vastaa kansainvälisistä kumppanuksista, niin kyllä se nottertaa. Joo. No miltä tuntuu siis, tässä on paljon puhuttu siitä, että sä odotit kauan ennen kuin tulit vaalitantereille ja kaikilla on hirveä kiire aina pressan vaaleissa. Miltä on tuntunut tulla vähän niin kuin jälkijunassa ja hypätä mukaan niin oikeastaan liikkuvaan junaan? Se oli aika jännä, koska sähän tiedät syyn, miksi mä hyppäsin. Totta kai, koska komissiossa säännöt on hyvin tiukat ja se on yleensä noin 2 kuukautta, mitä sitä vaalivapaata saadaan. Ja hommat piti alta hoitaa pois, niin kuin mullakin tämä Samoan sopimus, joka allekirjoitettiin marraskuun puolivälissä. Että olihan se niin kuin jännä, että sä seurata teitä muita etäältä. Niin, ja vähän semmoinen, että miksi mä en pääse nyt mukaan ja olisi niin kuin halunnut päästä mukaan keskusteluihin. Mutta sitten samalla mä ajattelen, että oli kuitenkin tärkeää, niin kun on ainoa suomalainen komissaari, niin hoitaa myös ne työt hyvin loppuun. Ja se on ehkä aina ollut se mun juttukin, niin kuin tehdä asiat mahdollisimman hyvin. Että kyllä mä ajattelen, että 2 kuukaudessa kuitenkin kerkee sanoa sen, mitä sanottavaa on.
Oh, ja parempihan tämä kuin jenkkivaalit, kun ne kestää yleensä 2 kuukautta. Mm. Musta oli, kyllä kun huomasit myös, miten iloisia me oltiin, kun sä tulit mukaan. Koska siinä oli vähän tällaista, jos mä suoraan sanon, äijäkerhomeininkiä. Siinä mielessä, että me oltiin jo niin kuin 20 paneelia vedetty ja tunnettiin toistemme vuorosanat, että sä toit siihen vähän uutta vauhtia. Mutta oliko sä puhut paljon arvoista? Ja esimerkiksi sun Ylen yksilötentissä, niin sä puhuit myös paljon se niin kuin arvopohjasta. Et millaisia arvoja, mitkä on ne keskeisimmät arvot sulle? Kyllä iso arvo on oikeudenmukaisuus. Mm. Et jotenkin mä ajattelen niin, että kun kukaan meistä ei ole valinnut sitä, mihin me synnytään, minkälainen perhe ja lähtökohdat me saadaan elämälle, niin mä haluan, että me rakennetaan sellaista yhteiskuntaa, että kenestä tahansa voi tulla mitä tahansa. Mm. Että tavallaan ne lähtökohdat ei määritä sitä, minkälaiseksi ihmisen elämä voi muodostua. No. Ja sitten totta kai myöskin niin kuin tämmöinen yleinen tasa-arvo. Et totta kai, kun mä oon ollut monessa tehtävässä ensimmäinen nainen, niin mulla on tärkeää myöskin tuo maailmalla edesauttaa sitä, että naiset voivat olla erilaisissa tehtävissä siinä, missä miehetkin. Eli sukupuolten välinen tasa-arvo, mutta totta kai se tasa-arvo hyvin, hyvin laajasti. Ja sitten ehkä siihen pohjalaisuuteen sisältyy myös tämä rehellisyys. Mm. Että sä ehkä tiedät, että mä oon tämmöinen aika suora puheinen, mutta mä oon oppinut, tiedätkö Aleks, myös sen, että maailmalla niin itse asiassa sitä myös arvostetaan. Totta kai. Eli jos sä olet kanssakäymisessä ja diplomatiassa niin kuin rehellinen, mä en puhu nyt julkisuudesta, vaan puhun niin kuin neljän seinän sisällä, niin sitä myös arvostetaan, koska ihmiset kokee, että silloin toi ei ole niin kuin vedättämässä tai pelaamassa mitään, vaan se sanoo, mitä hän ajattelee. Ja vaikka ollaan niin kuin eri mieltä, niin syntyy sellainen kunnioitus. Ja sitten tosiaan mutkaton, ja meillä suomalaisilla on se hyvä puoli, että mehän ei ole sillä tavalla, sanotaanko aggressiivinen, entinen kolonialistinen valtio. That Finnish commissioner, she was quite straightforward. Mä muuten mietin noita sun arvoja, sä jännä, sä otit niitä tossa järjestyksessä. Kun multa kysytään, niin mä sanon ne 3. Ja mulla ne menee vapaus, tasa-arvo ja oikeudenmukaisuus. Okay. Näin ne menee. Meillä rehellisyys oli se, joka vaihtoi, mutta vähän eri paikoissa. Oltiin paitsi, meillä oli tasa-arvo keskellä. Se oli ihan hyvä. No jos mä saan nyt sitten. Onko tämä talk show semmoinen, että molemmat voi niinku kysyä? Sä voit niinku tentata. Okei, eli mä saan nyt kysyä sulta, tämä on mahtavaa. Voisit sä kertoa niinku muutamalla lauseella sun vaaliohjelman? Mä oon lukenut sen, se on aika pitkä, mutta miten sä kiteyttäisit? Joo, mä itse asiassa ihan itse kirjoitin omilla kätösillä, koska musta se aina auttaa kirkastamaan ja oli vähän aikaa, niin mä tein sen. Ja me ollaan myös kiteytetty se lyhyen. Ja itse asiassa siinä on 3 avainsanaa, jotka vetää sen yhteen. Avoin, turvallinen ja kansainvälinen Suomi. Ja avoimuudessa on paljon kyse tietysti lehdistön vapaudesta, avoimesta yhteiskunnasta, sananvapaudesta. Sitten taas turvallisuudesta, niin se on ehkä se ajan henki, sekä ulkoinen että sisäinen turvallisuus. Me tunnetaan tiettyä turvattomuutta just nyt ja sen takia halusin nostaa sen esille. Ja sitten 3 oli se kansainvälisyys. Kun tällä hetkellä eletään vähän sellaista aikakautta, että kaiken pitäisi jotenkin käpertyä sisäänpäin, niin mä en halua sitä unohtaa, että ollaan myös kansainvälisiä. Ja muista, kun mä aloitin politiikan, mun ajatus oli kansainvälistää Suomi, mutta nyt mulla oikeastaan ajatus viedä Suomi maailmaan. Siinä se on suuri. Itse asiassa toi on mielenkiintoista, kun sanoit, että viedä Suomi maailmalle, koska mun kokemus on siis se, että Suomihan itse asiassa Suomella on aika vahva brändi maailmalla. Oh. Ja se ei ole enää Nokia, vaan se on nimenomaan niin kuin tasa-arvo ja osaaminen. Niin. Ja kyllähän siinä mun mielestä meillä olisi niin kuin paljon annettavaa, että et me ei pienennetä itseämme, vaan Suomi voisi oikeasti olla myöskin kokoaan suurempi maailmalla. Ja sen takia esimerkiksi se, että presidentti olisi aktiivinen avaamassa ovia niin kuin suomalaisille yrityksille. Säkin olet entinen ulkomaankauppaministeri ja tehnyt paljon viennin edistämistyötä, mutta kyllähän se voisi olla myöskin osa sitä presidentin hommaa, että valtiovierailulle otetaan yrityksiä just mukaan. Just näin, avataan niitä ovia. Juuri niin. Joo, ja nyt mä sanon varmaan jotain, mitä sä et voi sanoa, mutta mä voin. Kun me katsotaan Suomen brändiä ja mainetta, niin esimerkiksi edellinen hallitus voidaan olla mitä mieltä tahansa sisäpoliittisesti, niin ulkopoliittisesti se oli erittäin vahva, koska siinä oli 5 naista. Kyllä. Ja se loi niin kuin tietyn kuvan siitä, mitä me Suomena olemme. Joo. Ja se ei ollut meille ollenkaan huonoksi. Ei, että siis mullakin on itse asiassa sellaisia mielenkiintoisia kokemuksia. Mä muistan, että mä olin vaikka Panamassa ulkoministerin kanssa illallisella. Ja sitten se kysyi multa,
tunnetko sinä Sanna-Maria? Ja siis mä oon silleen, että joo, kyllä mä tunnen. Minä seuraan häntä Instagramissa. Ja siis tää on, silleen meistä, teitä tää naurattaa, mutta tää kuvaa sitä, että nimenomaan niinku tästä tasa-arvonäkökulmasta, niin kyllähän se edellinen hallitus, se, niinku se viiden naisen kuva, niin se on jäänyt ihmisten verkkokalvoon. Joo, ja se ei ollenkaan huono. Mä vaan mietin, että Petteri Orpo on jossain kansainvälisessä kokouksessa. Tunnetko sinä Alexander Stubb? Kyllä varmaan on. Oh well. Mutta hei, no mitä sitten, kun sä oot työskennellyt viime vuodet, mä oon ollut siellä Brysselissä, sä oot ollut Italiassa ollaan siitäkin jossain vaiheessa juteltu, että miten jännää on ollut hyppy niin kuin akateemiseen maailmaan ja miten se on ollut itse asiassa aika virkistävää. Niin miten sä ajattelet, että se kokemus niin kuin hyödyttäisi sua presidenttinä? No se on ollut hirveän vapauttava kokemus ensinnäkin. Sä tiedät, kun sä elät sellaista niin kuin muistioiden hektistä ja kriisien aikaa, niin sitten päästä sieltä. Ensin mä olin siellä Euroopan investointipankissa Luxemburgissa ja sitten Firenzessä. Firenzessä oli oikeastaan kaksi asiaa, jotka ainakin toivottavasti on auttunut. Ensimmäinen, me rakennettiin nollasta jotain uutta. Se koulu, School of Transnational Governance, jota mä vedän, niin kun mä aloitin, se oli 30 henkeä, yhtään oppilasta eikä yhtään pysyvää proffaa. Nyt meitä on noin 250 mukaan lukien, 22 proffaa, josta 12 on pysyviä ja sitten noin 100 opiskelijaa plus fellowt päälle. Et se on ollut hirveän kiva rakentaa jotain uutta ja nähdä oikeastaan se akateemisen maailman poliittisuus, koska se on myös aika vahva. Siellä on ihmisiä, jotka on fiksuja, joilla on vahva tahto, niin se luo sellaisen oman dynamiikkansa sitten siihen. Sillä on muuten sellainen mielenkiintoinen kuriositeetti, että mun läheisin ystävä ja kollega on George Papakonstantinou, joka oli valtiovarainministeri, kyllä, Kreikan valtiovarainministeri silloin kovina aikoina. Ja se on ihan huikea. Hänkin on niin kuin vapautunut ihan totaalisesti. Ja sitten tietty toinen asia, että se on ehkä opettanut ryhmittämään asioita eri tavalla. Nyt oikeastaan mä en ole tehnyt mitään muuta. Totta kai koulu on rakentanut, mutta 3-4 vuotta lukenut ja kirjoittanut. Mm. Ja silloin se niin kuin opettaa ainakin itselleni hahmottamaan asioita eri tavalla. Ja mä toivon tietysti, että tämä vähän teoreettisempi kokemus siihen käytännön kokemukseen, mikä on ulkopolitiikasta, että niistä on sitten toivottavasti jotain hyötyä. Mm, ja mäkin olen teidän opiskelijoita päässyt tapaamaan. Niin, meidän Africa Fellow. Niin, meillä on tämä yhteinen hanke ollut. Kyllä. Se on ollut musta tosi hienoa, että me ollaan pystytty näitä nuoria afrikkalaisia toimijoita tuomaan Italiaan ja kouluttamaan. Ja tässä voisi muuten kertoa kuulijoille kanssa, että siis meillä on 30 Africa Fellows-ohjelma, joka siis on komission sponsoroima. Ja me tuodaan 3 kuukaudeksi sellaisia keskiuralla olevia henkilöitä. Siellä on ollut Ghanan oppositiojohtaja ja muuta. Ja virkamiestausta. Just näin. Ja tulee, ja aktivisteja, tulee tutustumaan Eurooppaan ja sitten menee takaisin jollain tietyllä kokemuksella. Jenkeillä Obamahan teki samantyyppisen ohjelman. Mm. Vähän isompi tietysti, mutta ihan toimiva konsepti. Joo, ja nuorethan on ollut siis mun tämmöinen painopiste komissaarina, koska mä jotenkin ajattelen, että ensinnäkin nämä globaalin etelän valtion tai valtiot ja yhteiskunnat, niin siellähän suurin osa väestöstä on nuoria. Kyllä. Jos katsoo Afrikkaa, yli 60% alle 25-vuotiaita. Mm. Ja sen takia on tietenkin oikeudenmukaista myöskin heihin investoida. Mutta se on myöskin, mä ajattelen niin, että se on niin kuin Euroopasta katsottuna strateginen valinta, koska nuoret usein jakaa myös ne arvot. Totta kai. Heidän tavoitteena on saada samanlainen yhteiskunta kuin Euroopassa, joka perustuu demokratia- ja oikeusvaltioperiaatteeseen ja ihmisoikeuksiin. Et sen takia heihin kannattaa myöskin niinku luoda liittolaissuhde. Mm. Ja siinähän on arvoista kysymys siis siinä mielessä, että jos sä kysyt nuorelta afrikkalaiselta, haluatko olla eurooppalainen vai kiinalainen? Mm. Niin, se vastaus on hyvin selkeä. Mm, kyllä. No miten sä ajattelet sitten Suomen osalta, niin mikä on sun semmoinen niinku näkyy tavallaan, mihin sä haluaisit Suomen tulevaisuutta kuljettaa niin kuin presidenttinä, että mikä on se semmoinen visio? No mä oon miettinyt sitä niin, että nythän meillä alkaa uusi aikakausi. Sauli Niinistöhän puhui tästä silloin 4.4, kun meistä tuli NATO ja se nyt on uuden aikakauden aika. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että seuraava presidentti on NATO-presidentti ja lännen presidentti. Että ehkä se suuntaus on enemmän sen länteen kuin mitä se on ollut aikaisemmin itään. Mitä se tarkoittaa? Ehkä mulle 3 asiaa. Yksi on se, että me ollaan luotettava kumppani sinne länteen. Toinen on se, että me ollaan strateginen kilpailija sinne itään, Kiinaan ja Venäjään. Ja sitten 3. on se, että me ollaan hyvä yhteistyökumppani sinne globaaliin etelään. Maailma on aika erilainen kuin mitä se oli silloin, kun me oltiin hallituksessa tai silloin, kun me aloitettiin politiikassa. Ja meidän pitää myös ulko- ja turvallisuuspolitiikka ikään kuin kytkeä siihen aikaan, missä eletään. Mm. Niin, ja mä itse uskon tuon globaali etelän kyllä nousuun. Mm. Että me ollaan tavallaan semmoisessa murroskohdassa, jossa
väistämättä niin kuin globaalin etelän rooli tulee korostumaan. Ja me tullaan näkemään erilaisia, me nähdään niin kuin erilaisia napoja maailmassa. Mm. Tullaan ehkä käymään kilpailuja napojen lukumäärästä, mutta myöskin napojen välillä. Mm-hmm. Ja kyllä se niin kuin, tavallaan, että millä Kiina ja Venäjä saa kannatusta siellä globaalissa etelässä, niin on myöskin semmoinen niin kuin tietynlainen lännen hegemonian murtaminen. Että se resonoi tosi paljon siellä globaalissa etelässä. Ja tästä syystä se iso kysymys on se, että miten me läntenä myöskin mahdollistetaan, että globaalin etelän ääni kuuluu. Miten me ollaan valmiit muuttamaan Maailmanpankkia, IMF:ää, globaaleita, kansainvälisiä rakenteita, jotta he kokevat myöskin siitä hyötyvänsä. Just. Globaali itä haastaa näitä sääntöjä, instituutioita sen takia, että ne ei heidän mielestään niitä hyödytä. Globaali etelä haastaa sen takia, että niille ei ole tarpeeksi sananvaltaa. Ja silloin meidän pitää globaalissa lännessä, siis koska olemme ne instituutiot rakentaneet, ymmärtää, että antamalla globaalille etelälle enemmän sananvaltaa, niin silloin me saadaan ne myös mukaan. Juuri niin, ja luoda sinne niitä liittolaisuuksia. Ja siinä mun mielestä niin kuin Suomellakin on ehdottomasti roolinsa. Hyvä. Tässä kansainvälisessä murroksessa on mun mielestä on nyt niin kuin kaksi asiaa, jotka tapahtuu. Yksi on se, että sääntöpohjainen järjestelmä, sitä haastetaan, ja sen kylkiäisenä niitä instituutioita, jotka tukee sitä sääntöpohjaista järjestelmää, siis YK, WTO, Maailmanpankki, IMF, niitä haastetaan. Mitä sä tekisit tässä tilanteessa? No kyllä mä ajattelen niin, että niin kun Suomen kannattaa nähdä EU myös tällaisena ulkopolitiikan välineen. Joo. Et me ollaan mukana esimerkiksi G7, G20-pöydän ääressä EUn kautta. Mä oon itse istunut niissä viimeiset 4 vuotta niissä kokouksissa. Ja ootko siis G20 mukana? On aika kova. Joo, ja myös G7. Okei, okay. All right. Ollut siellä Bidenin kanssa samassa kokouksessa. Anteeksi, Blinkenin kanssa samassa kokouksessa. Et siinä mielessä mä uskon siihen, että meidän pitäisi pystyä niin kuin vahvistamaan EUn kansainvälistä ja globaalia toimijuutta. Se on myös Suomen intressi. Joo. Ja tietenkin me molemmat tiedetään, että se vaatii EU:lta aika paljon. Että siinä pitäisi oikeasti siirtyä määräenemmistöpäätöksentekoon ulkopolitiikassa ja siinä pitäisi niin kuin pystyä, mä tiedän, että säkin oot miettinyt sitä, että pystyä siirtymään pidemmällä aikavälillä siihen, että EU olisi edustettuna YK:n turvaneuvostossa eikä yksittäiset EU-jäsenmaat. Mutta sitten mä ajattelen niin kuin lyhyellä aikavälillä, mitä tasavallan presidentti, Suomen tasavallan presidentti voi tehdä, niin kyllähän me voidaan olla niin kuin aktiivisia YK:ssa. Me voidaan olla aktiivisia näissä kansainvälisissä järjestöissä ja sitten luomaan myöskin niitä henkilökohtaisia niin kuin kontakteja sinne globaaliin etelään. Että ainakin se mun kokemus on se, että esimerkiksi niin kuin Afrikassa tai jopa latinalaisessa Amerikassa, kun puhui presidentti Lulanka esimerkiksi, niin ne näkee tämän Ukrainan sodan niin valtavan eri tavalla just kuin ne. Ja sen takia myös niin kuin meidän narratiivin ja meidän niin kuin analyysin ja meidän tarinan kertominen heille, että miksi meille tässä on kysymys niin kuin Ukrainan suvereniteetin puolustamisen ohella myöskin YK:n peruskirjan ja koko tämän järjestelmän puolustamisesta, niin se on niin kuin valtavan tärkeää. Joo, mutta mä en itse asiassa tiennyt, että sä oot G7 ja G20 mukana. Joo. Tässä voi ruveta niin kuin melkein väittämään, että kaikista suomalaisista sulla on viimeisimmät niin kuin upgradeaukset kaikkiin kontakteihin, koska sulla on pääsy niihin pöytiin, kyllä, missä joo. päätöksiä tehdään. On. Kuka näistä on, niin kuin jos saa valita, mä tiedän, että aina vaikea kysymys, kuka vähän niin kuin sun suosikki, jonka kanssa sä oot tullut parhaiten toimeen näistä isoista staroista? No siis sanotaan, että toi, jos miettii sitä G20-pöytää, niin Intiahan oli edellinen G20-puheenjohtajamaa. Ja Intian ulkoministeri Jai Shankar, joka on aikamoinen hahmo. Niin häntä kyllä arvostan ja hänen kanssaan on viettänyt paljon aikaa ja mulla on aika mielenkiintoisia tarinoita, kun mä olin Intiassa G20-kokouksessa, kuinka me siellä seilattiin illalla ilotulitusten alla. Että hän on semmoinen, jonka kanssa mä oon kyllä luonut tosi hyvän yhteistyösuhteen. Mun täytyy tentata sua tosta, koska itse asiassa mä sain eilen hänen avustajaltaan pyynnön, että kun mä menen Münchenin turvallisuuskonferenssiin, siis proffana, helmikuussa, niin että voisiko mä olla samassa paneelissa. Mä lähetin sille viestin, että joo, mutta voiko Jutta tulla mukaan? Sillähän oli tällainen legendaarinen, jossa se kiteytti yhdessä foorumissa sen jotenkin niin, että teidän Euroopassa pitää ymmärtää, että kaikki sodat, jotka ovat Euroopassa, eivät ole meidän sotia samalla tavalla kuin kaikki meidän sodat eivät ole teidän sotia. Niin. Ja se oli mun mielestä, itse asiassa Tarja Halonenhan sanoi aika hienosti tässä vastikään Hesarissa, siis presidentti Halonen, joka antoi 80-vuotis syntymäpäivän haastattelun, että maailma ei pysähdy
Joo. Euroopassa alkaneeseen. Se oli mielenkiintoinen haastattelu ja mun mielestä se oli sellainen niin kuin omalla tavallaan hyvä itsereflektio, mutta myös samalla eteenpäin katsova. Että mä suosittelen kaikille sitä ja nimenomaan mä mietin tästä näkökulmasta, mitä sä sanoit äsken, että maailmassahan on tällä hetkellä käynnissä enemmän konflikteja kuin koskaan aikaisemmin. Mutta meidän fokus on tietenkin tosi paljon Ukrainassa, koska me ajateltiin, että Euroopassa ei koskaan enää syty sotaa. Mutta että jos katsoo taas sitten niin kuin asioita vaikka sen Intian tai Afrikan tai Latinalaisen Amerikan näkökulmasta, niin heillä on niin paljon omia ongelmia siellä lähempänä omaa kotimaata. Et sen takia tietenkin heillä ei ole samanlaista intressiä myöskään Ukrainaa. Joo, moni ei muuten tiedä, että Juttahan oli CMI, eli Martti Ahtisaaren rauhanvälitysorganisaatio hallituksessa, just ennen kuin susta tuli sitten komissaari. Ihan vaan tiedoksi, että viime vuonna tai vuonna 2022 meille tuli 112 pyyntöä rauhanvälitystehtäviin CMI:ssa. Ei ne konfliktit ole loppu. Ei, ja mun mielestä siinä kyllä Suomella on myös oikeasti annettavaa ja tietenkin vahva Martti Ahtisaaren perintö, joka kantaa. Pidetään kiinni. Siitä me luvataan pitää kyllä. Hyvä. Jutta, kuka on sun esikuva ja minkä takia? Poliittinen esikuva on varmaan toi Etelä-Afrikan edesmennyt presidentti Nelson Mandela. Hyvä, sama. Joo, että se on jotenkin, mä niin kuin teet sä, aina toivoin, että mä olisin saanut hänet tavata, sama. Mutta en koskaan sitten ehtinyt häntä tapaamaan. Hän on mun mielestä niin kuin osoittanut sellaista käsittämätöntä kykyä antaa anteeksi ja myöskin niin kuin yhdistää kansakunta hyvin, hyvin vaikeiden aikojen jälkeen. Et siinä on sellaista, joka mua puhuttelee ja sen takia, vaikka on ollut monia hienoja valtion päämiehiä, niin mä aina jotenkin palaan siihen hänen perintöönsä. Ja nyt kävin työmatkalla vuosi sitten Etelä-Afrikassa, niin oli kyllä aika koskettavaa käydä Apartheid-museossa siellä esimerkiksi ja nähdä. Siellä mä oon käynyt. Mä käyn Robben Islandilla. Joo, mikä se oikeasti se niin kuin hänen tarinansa on. Joo. Lukekaa Long Walk to Freedom, Nelson Mandelan muistelmat, erinomainen. Jutta, sut tunnetaan ja mä tunnen sut vahvana arvopolitiikkona. Sä meet aina hyvin arvot edellä ja mun mielestä oot ollut niille pitkälti uskollinen tässä vaikeassakin tilanteessa. Millaisena sä haluaisit, että Suomi näkyisi maailmalla vaikka sun presidenttikauden jälkeen? No kyllä mä haluaisin, että Suomi olisi niin kuin vahva tasa-arvotoimija. Et me ollaan kuitenkin niin kuin se maa, joka on mahdollistanut molemmille sukupuolille pääsyn huipputehtäviin. Tosin presidenttinä on vasta ollut yksi nainen. Mä tietenkin toivon, että näissä vaaleissa voidaan osoittaa maailmalle, että nainen tasavallan presidenttinä ei ole Suomessa poikkeus. Kohtuullista menestystä. mutta vakavasti puhuen, niin kyllähän Suomi tunnetaan maailmalla tasa-arvosta ja sitä tasa-arvoa mä haluaisin olla presidenttinä edistämässä. Et mä niin kuin ehkä Aleks kiteyttäisin sen sillä lailla, että presidenttihän on ulkopolitiikan johtaja ja me ollaan molemmat ulkopolitiikan ammattilaisia ja halutaan tietenkin sitä roolia vahvasti myöskin hoitaa. Mutta kyllä mä näen, että sen lisäksi niin kuin tasavallan presidentti Suomessa on myös tämmöinen arvojohtaja. Eli mä oon sanonut leikkisesti, että hän on ainoa suomalainen, joka ei tarvitse huutomerkkiä. Että hänen niin kuin sanansa oikeasti kuuluu ja kantaa. Ja se, mistä mä oon ehkä vähän niin kuin huolissani nykysuomesta, on semmoinen niin kuin kahtiajako ja valtava vastakkainasettelu ja toistemme tuomitseminen. Ja se johtaa mun mielestä sellaiseen niin kuin osattomuuden kokemukseen, että osa kokee, että mä en enää kuulu tai kelpaa tähän yhteiskuntaan. Ja sen takia se ajatus tästä niin kuin tasa-arvoisesta Suomesta, jossa jokainen kelpaa sellaisena kuin hän on ja kokee kuuluvansa tähän, niin mun mielestä sillä on iso kytkös myös tähän turvallisuuteen. Koska jos ei ihminen koe tätä maata puolustamisen arvoiseksi, jos ei me olla niin kuin sisäisesti eheitä, niin eihän me olla myöskään ulkoisesti vahvoja. Joo, juuri näin. Ja niin kuin asioitahan on välillä vaikea käsitellä itsensä, eli meidän suomalaisten kautta, mutta katsoa amerikkalaista yhteiskuntaa. Niin mä luulen, että tämä koko vastakkainasettelu, mikä siellä nyt näkyy, ja tämä toksinen poliittinen ilmapiiri, jossa ei voida käydä keskustelua, olit sitten Trumpisti tai Bidenisti, niin sitä ei vaan kyetä. Mutta kaikki lähti oikeastaan liikkeelle siitä, että ehkä globalisaatio ja se vapaa maailma lupasi liikaa. Ja sitten niin kuin se markkinatalous oli hyvä kasvattamaan sitä kakkua, mutta aika huono jakamaan. Mm. Ja sen seuraukset me nähdään nyt. Ja toivottavasti ei ajatella niin pitkälle Suomessa. Mä oon ehdottomasti samaa mieltä, että mä en tiedä, mikä sun mielipide on niin kuin Yhdysvaltojen mahdollisesta presidentinvaaleista. Mä en ole ehkä niinkään
niin kuin huolissani Trumpin uudelleenvalinnasta. Mm. Että mä uskon siihen, että Suomi tulee pärjäämään, Eurooppa tulee pärjäämään ja kaikissa olosuhteissa Euroopan pitää seistä niin kuin vahvemmin omilla jaloilla. Että meidän pitää investoida puolustusteollisuuteen ja omiin puolustuskyvykkyyksiin ja vahvistaa meidän strategista autonomiaa. Mutta se, mikä mua huolestuttaa todella paljon siinä yhdysvaltalaisessa yhteiskunnassa, on nimenomaan se polarisaatio, kahtiajako ja vastakkainasettelu. Mä oon niin kuin miettinyt sitä, että mikä voisi olla tietysti sellainen kulminaatiopiste, että se muuttaisi sen kehityksen, että täytyykö siellä tapahtua jotain niin dramaattista. Mä toivon, että ei tapahdu mitään, joka oli tammikuun 6. päivän lähellä vuonna 2020. Totta kai Yhdysvallan instituutiot ja järjestelmä on kyennyt torjumaan vaikeatkin tilanteet. Ja toivotaan, että se ei mene siellä liian pitkälle. Mutta ongelmahan siellä on tietysti myös se peruskoulutuspohja. Kyllä. Että se helposti myös johtaa vähän vahvempaan polarisaatioon kuin mitä meillä tullaan koskaan näkemään. No niin, nyt on aika näille lyhyille kysymyksille ja vastauksille. Niitä on 4. Ensimmäinen. Minkä yhden asian haluaisit muuttaa maailmassa? Sen, että jokainen lapsi pääsisi kouluun. Tuo on muuten hyvä, koska mä olisin sanonut varmaan maailmanrauha. No se on tärkeä myös. Mitä odotat eniten presidentin virassa, jos sinut valittaisiin? Suomalaisten kohtaamista. Haluaisin olla kohtaamisten presidentti. Me like. Mitä yhteistä on numeroilla 6 ja 8? No, molemmat parillisia lukuja. Hyvä. Mä luulen, että mä tiedän vastauksen tähän. Siis mä oon syntynyt 68, mutta se ei ole. Millainen Suomi on 110-vuotiaana? Tasa-arvoinen, oikeudenmukainen ja kansainvälinen Suomi. Loistava. Kiitos. Sitten sä kysyt multa. Minkä yhden asian haluaisit muuttaa maailmassa? Jos olisit valtio. Kyllä mä olisin se peace-tyyppi, se maailmanrauhan tyyppi. Eli mä haluaisin rauhaa tähän maailmaan. Mä tiedän, että tämä kuulostaa vähän imelältä, mutta näin. Hyvä vastaus. Voin tukea sitä. Mitä sä odotat eniten presidentin virassa, jos sut valitaan? Rehellisesti sanottuna, niin joutuu varmaan vähän miettimään, koska ei tiedä vielä, mitä tapahtuu. Mutta jollain tavalla sen viran velvollisuus ja se kunniatehtävä. Sitä odotan. Mitä yhteistä on numeroilla 6 ja 8? Mä veikkaan, että 6 on sun vaalinumero ja 8 on mun vaalinumero. Aika hyvä vastaus. Entäpäs, jos katsot tulevaisuuteen, millainen Suomi on 110-vuotiaana? Vähän ryppyne, mutta samalla mä luulen erittäin kypsä, vakaa ja toivon mukaan vauras ja maailman paras maa elää. Siihen voimme yhtyä. Kyllä. Ja näihin sanoihin, hyvät ystävät, päättyy Alex Talk. Oli suuri kunnia ja ilo saada sut tänne vieraaksi, Jutta, ja tsemppiä loppuviikoille. Samoin. Nyt mennään. Nyt mennään.